Tervetuloa tähän Greenlinein markkinointisuunnitelmakoulutukseen osa 2. Nyt on mahtava lauantai-aamu ja ainakin täällä Rovaniemellä paistaa aurinko ja tuuleekin jonkun verran. Eli aina heti hyvä fiilis ja aamulla kun muistat, että hei, tässä on kohta tienataan passiivisia tuloja tai on oikeasti yön aikana jo tienattu passiivisia tuloja. Ja tässä on ollut aivan hämmästyttävä viikko tällä viikolla. Tähän on tullut tähän yritykseen noin melkein 1500 ihmistä tällä viikolla mukaan. Ja, tässä juuri uusi partneri, joka torstain liiketoimintaesittelyn jälkeen tuli mukaan, niin hän laittoi minulle eilen viestiä, että aivan uskomatonta. Hänelle oli tullut 770 ihmistä tiimiin jo mukaan siihen kansainväliseen tiimiin. Ja se on tosi upeaa, eli vauhti lähtee kiihtymään. Ja tämä koulutus on sellainen, että tässä käydään nyt näitä jatkojuttuja läpi, eli siinä ensimmäisessä markkinointisuunnitelmassa me käytiin niitä perusasioita ja tässä käydään sitten seuraavia asioita läpi ja meillä on täällä muun muassa Stefan Morgenstern ainakin kuulolla, saa nähdä saadaanko me häntä jututtaa sitten myöhemmin. Mutta tässä meillä on, tässä hyppäsi heti yksi juttu. Tässä meillä on uraportaat. Yritys on kehittänyt meille tällaiset kivat, nämä on varmasti pinssejä, mitä me saadaan sitten, kun me kehitetään tässä ja päästään eteenpäin näillä uraportailla. Nämä on upean näköisiä. Niin kuin kaikissa tämän alan yrityksissä on jotain rintamerkkejä, mitä käytetään ja näitä tavoitellaan kuumeisesti ja pitkäjänteisesti. Ja siitä me tiedetään sitten, kun me mennään johonkin tapahtumaan, niitä on nimittäin tulossa tässä näin, niin me tiedetään, että mihin asemaan joku on pätevöitynyt, kun hänellä on rinnassa tällainen merkki sitten. Eli upea juttu tässä sinällään. Ja tänään me käymme tällaisia juttuja läpi, että mitä se tarkoittaa tuo loppuasiakasmyynti ja minkälainen on tämä upline matching bonus ylälinjasta. Ja sitten miten palkkioita maksetaan, kun saavuttaa jonkun tämmöisen aseman täällä uraportailla. Ja sitten yrityksellä on tällaisia erityisbonuksia yhtiön tapahtumiin, niihin pätevöityy ja niissä voi sitten nauttia siitä kovasta työstä, mitä on tehnyt tämän yhtiön hyväksi ja oman liiketoiminnan ja tiimin hyväksi. Ja sitten vielä tämä direct bonus, ja näistä minä yritän selittää mahdollisimman selkeästi ja ymmärrettävästi tätä asiaa. Minun mielestä tämä palkkiojärjestelmä on tosi yksinkertainen, mutta on tässä toki kivoja nyansseja, jotka täytyy käydä läpi. Ja kaikki varmaan tiedät, että mä en ole hirveän innokas tässä kuvassa olemaan, mutta olkoon nyt vielä toistaiseksi, että jos tänne vielä tulee ihmisiä, niin he eivät ole nähneet kenties minä koskaan, niin tietävät, että täällä on ihan oikea ihminen mukana. Ja tervetuloa tähän lappaan vielä porukkaan. Eli meillä on 2 erilaista tulovirtaa sitten, eli sieltä loppuasiakasmyynnistä. Eli myyntipartnereiden liikevaihdosta 50% siirretään niihin green-osakkeisiin. Ja sitten se toinen 50% sitten tietenkin laitetaan puolibonuksiin ja upline matching bonukseen. Sitten asiakasmyynnin liikevaihdosta 90% siirretään Greenline-osakkeisiin. Eli totta kai osa näistä meidän asiakkaista eivät he halua osallistua tähän verkosto-operaatioon ja maksaa meidän taskumme rahoja, vaan he haluavat sijoittaa tuonne osakkeisiin ja tienata niiden osakkeiden kautta sitten sitä tuloa. Eli kun yrityksellä on näitä tuulivoimaloita ja aurinkovoimaloita, ne tuottaa sitten prosentteja osakkaille. Mitä enemmän heillä on osakkeita, niin sen enemmän he tienaavat. Ja sitten taas partnerit tienaavat tällä tavalla sitten siitä asiakasmyynnin liikevaihdosta. Eli sellaisten sijoittajien tulomyynnistä tai sellaisten asiakkaiden ostoista, jotka eivät ole tässä verkosto-operaatiossa. Eli kun sinä olet jälleenmyyjänä, hän saat 5% siitä, minkä verran hän sijoittaa. Kuvitellaan, että hän on vaikka sijoittaa 100 000. No siitä 5% on aika iso summa sulle. 5 000 euroa. Puolibonus, siihen menee sitten 5%. Eli välityspalkkioksi voidaan sanoa, että on 10% tämän yritys ottaa 10%. Ja siinä on tämmöinen hieno juttu, että asiakas, joka lähtee sun kautta sijoittamaan tähän näin, niin hän on pysyvästi sinun asiakas. Ja sinua jälleenmyyjänä hyvitetään 5% joka kerta, kun hän ostaa lisää näitä osakkeita. Ja se on hyvä juttu. Eli jos sulla on tiedossa sellaisia henkilöitä, jotka voisivat lähteä sijoittajaksi, niin alkaa vähitellen olla hyvä kontaktoida heitä. Ja totta kai ne tulevat kysymään sitten, että miten tässä tienaa, niin tässä muutamien viikkojen kuukausien päästä pystytään jo selkeästikin näyttämään, että mitä tässä on sitten tuloksena. Eli tästä saattaa tulla merkittävä osa sinun liikevaihtoa ja partnereiden liikevaihtoa. Ja sitten mennään tähän ylälinjan
upline matching bonukseen. Ja minusta tämä on aika hämmästyttävä bonus. Kun olen tällä alalla ollut 20 vuotta, niin 5% tästä liikevaihdosta, kun siirretään näihin upline matching bonuksen kokonaisuudessaan, niin se on 5%. Ja jokainen yritys on voinut miettiä tätä aikaisemminkin, että mihin se laittaa sen jonkun 5% tai 10% tai mikä yrityksellä onkaan sellainen erityisbonus. Tämä yritys on saanut nerokkaan ajatuksen. Miksei makseta siitä ylälinjan tuloksesta niille henkilöille, jotka ovat lähteneet heidän tiimeisinsä mukaan? Nimittäin ihan rehellisesti sanottuna monet ajattelee tällä tavalla näin vielä ennen kuin ymmärtävät tämän liiketoiminnan syvimmän filosofian, että todellakin auttamalla muita voi tienata, mutta ajattelevat, että hei, tuo ylälinja tuossa vaan tienaa ja minä vaan teen tällä työtä. Ei, tässä on nyt sillä tavalla niin, että kun ylälinja tienaa hyvin, niin siitäkin voi tienata sitten jokainen. Eli tässä voi 7 tasoa yläpuolelta olevien sponsoroiden tuloksesta. Eli nämä sponsorit tarkoittaa siis sitä, että kun sinut on joku sponsoroinut mukaan, niin hänen sponsori on taas sitten sinun kakkostason ylälinjan sponsori ja niin edelleen. Eli tässä ne ei tarkoita 7 tasoa yläpuolelta sieltä satunnaisesta kansainvälisestä worldwide-tiimistä, johon tulee sitten ihmisiä mistä vaan ne tulee nimenomaan niistä henkilöistä, jotka ovat tulleet tähän ketjuun peräkkäin. Esimerkiksi minulla on puolalaisia pari kappaletta siellä ylälinjassa, ne löytyy sieltä sivuilta ja sitten siellä on Kanadasta muutama henkilö ja Ukrainasta pari tyyppiä. Ne näkee kyllä ja ihan mielenkiintoista sitten kannattaa laittaa ne omat tiedot esille, koska sitten kun se sinun organisaatio syvenee, niin sieltä saattaa tulla mielenkiintoisia yhteydenottoja. Eli minäkin sain tuossa just Singaporesta yhdeltä kiinalaiselta yhteydenoton ja huomasin, että hän on ihan tosissaan asialla, oli tehnyt jo ihan mahtavat systeemit sinne omaan liiketoimintaan. Mutta mä tässä vähän innoittaudun puhumaan kaikenlaista, mutta tämä upline matching bonus perustuu myös poolibonusjärjestelmään. Eli 2% tästä poolibonuksesta siirretään siihen pooliin ja se jaetaan kaikkien pätevöityneiden kesken. Ja katsotaanpa, mitä se tarkoittaa käytännössä. Eli kun tässä sinä pystyt ansaitsemaan siis 7 tasoa yläpuolelta olevien sponsoreiden liikevaihdosta, siitä mitä he tienaa poolista. Ja totta kai tämäkin on poolibonus. Eli kun sinä pätevöidät pronssiksi, niin saat sinun sponsorisi poolista sen 2%, ja jos siellä on muitakin ihmisiä pronssina, niin totta kai sinä jaat heidän kanssaan, mutta me käy vielä tarkkaan läpi. Ja näin sinä voit maksimissaan saada sen 7 tasoa, aina kun pätevöidyt ylemmäksi ja ylemmäksi. Ja tämä poolibonus on tehty sitä varten, tämä upline matching bonus, että pääsit mahdollisimman nopeasti siihen tilanteeseen, että ylälinjan menestyksellä sinä kuittaat sen oman kuukausiaktiivisuuden 50 €. Eli sinun liiketoiminta on sitten sinulle niin kuin sanotusti ilmaista pyörittää. Ja no, Stefankin kertoi edellisessä koulutuksessa englanniksi, että eihän tällä rikastu tällä ylälinjan matchin bonuksella, mutta tämä on mukava lisä siellä, koska kukaan ei halua omasta taskustaan periaatteessa sitä oman liiketoiminnan kasvua ja aktiivisuutta maksaa. Että sinällään tämä on minusta aivan vallankumouksellinen ajatus. Aivan samalla lailla kuin kaikki on alalinjassa, kaikki on yhdessä linjassa. Tässä on sellainen vallan. Tämä on todellakin nykypäivää. Ja tässä on tämmöinen esimerkki. Eli jos sinun sponsori tienaa 1 000 € poolibonusta, niin sinä saat sitten 2%, tai se 2% siitä on 20 € ykköstasolla, sitä matching bonusta. Ja jos siihen on pätevöitynyt 4 partneria, niin sehän jaetaan kaikkien kesken, eli 5 € tulee sitä matching bonusta sitten jokaiselle. No ei se ole paljon, mutta se on paljon enemmän kuin 0 € sinällään. Ja tässä on sitten seuraava esimerkki, että sponsori tienaa sen 1000 € ja saman verran 20 €, mutta sitten onkin 10 pätevöitynyt siihen samaan pooliin tienaamaan sen 2%, niin silloinhan siitä tulee 2 € per nokka. Eli näin se homma etenee sitten sitä kautta. Ja sitten tässä on toinen esimerkki, että voihan olla, että sponsorisi tienaa 10 000 € poolibonusta ja siitä 2% on 200 €. Ja jos siinä on vain 2 pätevöitynyttä, niin sitten voi tulla 100 € matching bonusta. Se tasan tarkkaan riippuu tämä matching bonus myös siitä, että kuinka paljon se sinun sponsorisi tienaa. Eli yhteistyö todellakin kannattaa niin ylälinjan sponsoreiden kuin oman tiimin kanssa. Ja sitten tässä on tämmöinen erityisbonus yrityksellä, kun edetään näillä uraportailla.
Ja se lähtee spesialistiasemasta alkaen. Ja nämä on oikeastaan aika käteviä niin sellaisia tavoitteita, että sieltä tulee sellaista ekstra rahaa sitten, kun tekee tätä työtä, niin se tuntuu tosi hyvältä saavuttaa tämmöinen lisäraha. Ja nämä on kertakorvauksia, kun saavutetaan nämä seuraavat uraportaat. Ja tuolla on tuo tähti perässä, se tarkoittaa siis sitä, että palkkio maksetaan, kun pätevöityminen on toteutunut 2 kertaa. Ja kohta selitän sen tarkemmin, mitä se tarkoittaa. Ja sitten 2 tähteä tarkoittaa siis sitä, että palkkioita ei makseta aseman ostamisesta. Eli kaikissa näissä on se 2 tähteä. Eli kun sinä teet tämän työn, rakennat sen tiimin ja saavutat tuon aseman, niin silloin sinulla on mahdollisuus saada tämä palkkio. Ja katsokaapa näitä palkkioita, eli esimerkiksi Crown Diamond. Ne kaikki tietenkään mene välittömästi, mutta sinulla on siihen tosi suuri mahdollisuus, varsinkin tässä vaiheessa, kun olet yrityksessä mukana, niin sulla on todella suuri mahdollisuus olla mukana tässä jakamassa tätä kertakorvausta ja saamassa se yritykseltä. Ja 100 000 euroa siitä saavutetusta tittelistä on ihan kiva palkan korotus. Aivan loistavaa. Eli mennäänpä tarkemmin mitä tämä tarkoittaa. Ja ne maksetaan sillä tavalla, että heti kun sinä olet saavuttanut tämän pätevyyden 2 kuukauden ajan, niin se palkkio tulee. Eli esimerkiksi nyt masteri saa sen 1000 euroa. Ja jos hän pätevöityy ensimmäisen kerran masteriksi 15.4. Se on niin kuin se pätevöitymispäivä. Eli silloin hänellä on 10 aktiivista henkilökohtaista ykköstä ja siinä tiimissä on 200 ihmistä. Niin silloin hän pätevöityy masteriksi. Ja saadakseen ne palkkiot, niin sitten 2 kuukautta täytyy olla saavutettu tämä sama asema. Ja jos se tapahtuu sitten seuraavan kerran jo 15.5., niin silloin hän saa sen 1000 euroa palkkiota. Ja näin tämä homma etenee, mutta se ei ole ainoa mahdollisuus. Esimerkiksi monestihan siinä saattaa käydä niin, että aluksi lähtee homma liikkeelle, mutta sitten jotain tapahtuu, sitä jää niin kuin laagerille lepäille, että joo, tämähän sitä lähti liikkeelle ja sitten vähän höllää sitä juttua. Ja sitten käykin niin, että kappas vain ei tuukkaa sitä ja sitten joutuu taistelemaan vähän eteenpäin sillä uralla ja se seuraava pätevöityminen tulee sitten 1.12. No ei se mitään. Sitten kun se toisen kerran on pätevöitynyt, tullut se asema saavutettua, niin se 1000 euroa maksetaan. Ja vaikka siinä menisi 10 vuotta, kun se tulee toisen kerran, se palkkio maksetaan. Eli se sinällä on kiirettä, mutta